Moikka moi! Hei, me saatiin ihana kysymys taas edelliseen videoon, kun mä omasta mielestäni tein hyvän vinkkivideon, että muistakaa opetella koiran kanssa se luoksetulo hyvin ja semmoiseksi, että se on koiralla varma. Niin sitten saatiin kysymys, että mikä se vinkki on, jolloin mä hiffasin, että niin me voitaisiin tosiaan vaikka kertoa, että miten me ollaan esimerkiksi Manun kanssa opeteltu varma luoksetulo, että tämmöinen vuoden ikäinen koira pysyy omassa pihassa ilman hihnaa ja tulee kutsusta varmasti luokse. Niin ensimmäinen vinkki on ehkä se, että pitäkää se luoksetulo positiivisena, että se ei saa olla koiralle rangaistus. Ja nyt mä en tarkoita pelkästään näitä herkkuja, vaan sitä, että koiralle on myös negatiivinen luoksetulo silloin, jos se joutuu aina kiinni hihnan päähän tai syliin tai autoon, koppaan, sisälle. Et se ei palkitse koiraa silloin siitä luoksetulosta, vaan suurin osa luoksetuloista pitäisi olla koiralle positiivisia, eli se ei joudu kiinni, vaan saa jatkaa leikkejä. Ja tätä me Manun kanssa ollaan tehty pienestä pitäen sekä tässä sisällä, mutta myös omassa pihassa ja metsässä ja kaupungilla. Ja huolimatta siitä, onko Manu kiinni hihnassa vai irti, niin jos mä kutsun luokse, niin Manu saa aina palkan siitä, mutta sitä ei laiteta kiinni. Tai Manu saa jatkaa senkin jälkeen vielä leikkejä. Ja ihan metsässä mä saatan tehdä niin, että mä kutsun Manun luokse, kun se on irti siellä, ja mä nostan sen syliin vähäksi aikaa, ja sitten se päästän irti ja se saa jatkaa leikkejä. Että semmoinen positiivinen luoksetulon kouluttaminen, se pitää olla koiralle ihan itsestään selvää. Ja mitäs muuta? No hei, sitten semmoinen salasana, eli meidän edellisen koiran Epen kanssa, joka oli Espanjan vesikoira, niin jo kasvattaja opetti silloin siellä ihan pikkupentu aikana semmoisen luoksekutsun kuin pentu, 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 pentu. Ja me jatkettiin Epen kanssa sitä kotona, kun Epe kotiutui. Ja sitten kun Epe kasvoi vähän isommaksi, niin se muuttui semmoiseksi, että Epe, Epe, Epe. Ja jos koira ei ensimmäisestä tänne kutsusta saa jalkoihin liikettä, niin sitten se Manu, Manu, Manu on semmoinen taikakutsu, että silloin kyllä tulee. Ja niin en osaa selittää tieteellisesti faktoja, minkä takia näin on. Mutta Manullekin on ihan pienestä pitäen, heti kotiin tullessa ensimmäisestä päivästä lähtien, niin se Manu, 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 tai täällä, täällä, täällä,